Hello ja tervetuloa takaisin tänne mun YouTube-kanavalle. Niin kuin te varmaan huomaatte, tänään olisi taas aika maistella jonkun tietyn brändin ainakin melkein kaikkia makuja. Ja tällä kertaa mä oon päättänyt, että mä maistelen yhden erikoisvieraan kanssa Ben & Jerry'sin kaikkia makuja, joita löytyy ainakin Koivukylän City Marketista. Ja mä tein kerran aikaisemmin tämmösen videon yhdessä mun iskän Peten kanssa, jolloin me maisteltiin Marabuun kaikkia suklaamakuja. Ja vaikka mä kysyin teiltä, haluatteko te, että mä otan jonkun toisen vieraan seuraavalla kerralla, niin Petellä oli niin kova suosio, että hän nyt joutuu uhrautumaan tälläkin kertaa maistelemaan näitä herkkuja mun kanssa. Joten toivotetaan tervetulleeksi mun rakas iskä Pete. Welcome once again. Pitkästä aikaa, ei olekaan nähty sitten eilisen, kun oltiin mökillä yhdessä. Niin. Eli tälläkin kertaa me tullaan antaa pisteitä ja selvitetään, mikä meidän mielestä on paras maku näistä. Ja mä ajattelin, että Pete nytten ei tietäisi tälläkään kertaa, mitä maku me maistetaan, enkä mä myöskään kerro sille, ennen kuin se on antanut pisteet, mitä me ollaan maistettu, niin että se nimi tai maku ei vaikuta Peten pisteisiin. Joten nyt aloitetaan ensimmäisestä mausta. No on pikkasen ehtinyt sulaa, mutta tällä kertaa mä en tehnyt samaa virhettä kuin viimeksi, jolloin mä olin ostanut yli viikkoa etukäteen kaikki nää ja ehtinyt syödä ihan liikaa tyyli jokaisesta mausta. Niin nyt mä en ole koskenut mihinkään näistä. Ole hyvä. Ja saa maistaa. Nom. Tää on ihan maapähkinän maku. Mut huomasit, että siinä oli semmonen klönttikin. Niin oliko se tutun makunen se klöntti? Reebans. Siis Reese's. Reese's, niin. Oikein. Hertti Leeto, hyvä. Pete antaa vitosen ja mäkin annan tälle vitosen. Pete, meillä on ihan sika monta jätskiä vielä. Tää on niin hyvä. Seuraava maku on semmonen, jota mä oon varmaan maistanut joskus, mut mä en nyt tarkalleen muista, miltä tää maistuu. Mä luulen, että on ihan hyvää. Oikeesti mun mielestä jätski on parhaimmillaan silloin, kun se on tälleen vähän sulanutta. Mä olin katsoa tässä uutta lamppua täällä kulmassa. Mitä keskityn nyt tähän. Okei, tässä on seuraava. Tosi voimakas suklaan maku. Mä en itse tykkää tummasuklaasta niin paljon. Haluatko tämän yhtään? Joo, tää on tosi suklainen. Mut mun mielestä toi on ihan hyvää toi mömmö, joka on tossa. Ei oo mulle mun maku. Liian voimakas suklaa, tummasuklaamaku. Mitkä pisteet sä annat tälle? No ei tää ihan mahdotusti kuitenkaan, että mä annan kakkosen. Joo. Tää makuhan on siis Chocolate Fudge Brownie. Joo. Kuulostaa tosi hyvältä, mä tykkään muuta kakuista ja browneista ja tämmöisistä. Mutta tää on kyllä tosi tumman suklaan makunen. Että on aika tuhti, tätä ei kyllä jaksaisi syödä hirveästi mun mielestä. Toi itse asiassa varmaan olisi sun äidin suosikkia. Niin, tykkää tosi paljon tummasta suklaasta ja brownista. Joo, mä antaisin tälle, mitä sä sanoit, 2 pistettä? 2 pistettä, joo. Ja mä kieltäisin 2, koska kyllä tää on ihan hyvää, mutta en mä tätä ostaisi itse. Okei, seuraavaa maku ilmeisesti Bambikin tuli maistamaan. Tää on wow! Todella mielenkiintoinen maku. Mä en tiennyt, että tämmöstä on edes olemassa. Kukaan haluaa sitä jättää. Okei, no maistetaan. Vähän hassu jälkimaku. Tosi paljon erilaisia täytteitä siellä. Tää oli liian makeeta ja jotenkin outo maku. Mutta se oli parempi kuin se tumma suklaa, että mä annan 3 tälle. Mun mielestä tässä on vähän liikaa niinku pureskeltavaa. Ja tää makuhan on waffle cone together. Eli tässä on vaniljajätskiä, jossa on suklaalla päällystettyjä vohvelipaloja ja salted caramel swirl juttua täällä näin. Mun mielestä oli kans aika makea ja mä en hirveästi tykkää muutenkaan silleen vohvelista. Niin mä antaisin tälle 2. Tää oli mun mielestä yhtä pahaa kuin toi fudge. No niin, tää seuraava on kans tosi jännä. Mä en usko, että mä oon syönyt tätä aikaisemmin, koska jos ollaan rehellisiä, mä ostan tyyli aina vaan cookie doughta. Niin katotaan. Wow! Okei, sä saat kyllä kattoa. Kato miten siistii. Tässä on tämmönen kova kerros. Ahaa, niinku päälle ja sen alas. Mä en tiedä, onks tää jotain nutellaa tai mitä tää päällinen on. Joo. Mut hyvä, että on vaniljajätskiä, koska mä pelkisin tää suklaajätskiä. Silloin se ei ole niin hyvää. Okei, maistetaan. Tää on hyvä makusta. Tää päällinen maistuu itse asiassa taas vähän niinku Nutellalta. Nutellalta, joo. Tosi kyllä
runsas, semmonen pähkinäinen jotenkin. Mm. Hasselpähkinä. No tää jäätelökin on hyvä, mikä on tässä alla. Joo, toi päällinen ei oo ihan mun lemppari, koska mä en tykkää Nutellasta muutenkaan. Mä annan nelosen tälle. Tää on hyvä. Okei. Tää on... Salted caramel brownie. Mä en yhtään maistanut tota salted caramelia. Okei, tuon näkee vähän, tuolla on tommosia vanoja, mut ei mun mielestä maistu niin paljon. Mä antaisin tälle 3. Tää on taas mun mielestä vähän liian semmonen makee. Ja toi päällinen maistuu ihan Nutellalta, enkä mä tykkää yhtään Nutellasta. Tätä seuraavaa mä oon maistanut ja tää on mun mielestä ihan super hyvää. Joten katsotaan, jos Petekin tykkää tästä. Okei. Sitten maistele silleen, koska siellä on paljon eri juttuja. Mä muistin, että tää olisi ollut paljon parempaa, mutta tää on paljon suklaisempaa kuin mitä mä muistin. En tykkää. Liikaa suklaamakua ja liian makea. Siis, onks tää muka aina näin suklainen? Paljon pisteet sä antaisit? Mä annan 2 tälle. Half baked brownies and cookie dough. Mistäs tää on? Niinku, tässä on tästä keltaista jäätelöä. Missä se on? Ei se on jäätelöä, se on cookie doughta. Toi on brownie, toi on cookie dough. Missä sitä sitten on? Onko sitä jossain syvemmällä? No mä annoin sulle kykkideopalan, sä itekin sanoit. Mutta mitä se on, näyttää kuvassa näin isolta? No, kato toi brownipalakin on yhtä iso. Mä antaisin tälle 3. Mä muistin, että tässä olisi ollut paljon enemmän vaniljajätskiä, mutta tää maistuu ihan suklaajätskiltä, jossa on vaan tosi paljon kaikkea. Et mun mielestä tässä olisi pitänyt olla pelkästään brownieita tai pelkästään kykkideota, mutta mun mielestä toi kykkideo ei sopinut kauhean hyvin niin suklaajätskin kanssa. Ei sovi, ei. Okei, mä yllätyin aika paljon, kun mä luin, mikä tää maku on, koska mä luulin, että tää on se cheesecake tai joku, mitä ainakin aikaisemmin on myyty. Mutta tää ei oo se, joten katsotaan, jos sä veikkaat, mitä tässä on. Ihan sika keinotekoisen makunen. Mä en saa oikein mitään kiinni tästä mausta nyt. Siis tää vaniljajätski maistuu ihan perus vaniljajätskiltä, se on ihan hyvä. Mutta tästä päällä on taas vähän niinku siinä yhdessä tämmönen kunnon kerros, jotain mössöä. Ja se maistuu mun mielestä tosi keinotekoiselta. Joo, toi päällinen vaaleanpunainen on ihan älyttömän sokerinen. Mä olisin tälläkin 2. Et se päällys, se vaaleanpunainen juttu oli aivan liian makeita, että se niinku pilaa sitä. Ja sitten niinku se ihan perus vaniljajäätelö siinä alla, että 2. Joo, mä antaisin tälle melkeinpä 1. Tää on siis jätske, joka on tehty voista ja ruskeasta sokerista, jonka päällä on pinkkejä salted caramel tämmösiä paloja. Cookie swirl. En mä kyllä mitään niinku keksejä tässä huomannut. Tai ehkä ne on noita ihan pikkusia tuolla, mut ei niitä maista. No niin, tää näyttää tosi lupaavalta. Ainakin kun katsoo tälleen, sit katsoo, niin tää näyttää ihan superhyvältä. Mut mä en ollut aikaisemmin kuullut tästä mausta myöskään. Tulee taas maapähkinen maku. Hei, kato, täällä on tämmöstäkin. Joo. Jotain tämmöstä brownipalaa tai jotain. Mä kiitän. Tuli vähän iso pala. Ihan vahingossa tuli. Tää on kyllä mun mielestä ihan hyvää. Mä antaisin tälle jopa 4. Joo, mä annan 4 myöskin. Ja tää maku on siis Netflix and Chilled. Tässä on maapähkinä voi jätskiä, makeilla saltti pretzel tämmösillä swirleillä. Eli tää, niinku, joka näytti maapähkinävoilta, niin se on jotain pretzel-juttua. Pretzel, joo, toi oli aika kiva. 5 jäljellä enää. Okei, okay, kyllä me selvitään siitä. Onneksi sä söit kesässä ennen kuin tulit tänne. Nyt sä näit tämän maun. En mä kattonut yhtään. Niin, sulla on hyvät kaloripohjat tälle maistelulle. Muuten olisi tullut ahmittua liikaa, jos ei syönyt mitään, jos olisi nälkäisenä. Sitten tulee tämmönen. Haloo! Me kuulutaan videota, Petä. Ai niinkö? Ai, tää oli vielä kesken. Ole hyvä, maista. Taas tätä taikinapaloja tänne. Mä en oo pitkään aikaan syönyt tätä jätskiä. Tää on eikö tää on nyt cookie dough? Cookie dough. Joo. Meinaat sä cookie doughta vai scooby doota? Scooby doo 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 doo. Just tota. Kyllä tää on mun mielestä aina vaan tosi hyvää. Joo, tää perus jäätelö on hyvä makusta tässä. Mm. Tää on mun mielestä kiva, kun ne on noin isoja, noin taikinapalat. Mä annan tälle 5. Mä annan tälle 4. Tää voi olla aika hyvä. Tässä on ainakin hyvän näköisiä tämmösiä palasia. Se mitä mä niinku tavallaan olisin kaivun, että olisi jotain sellaisia jännempiä makuja, niinku appelsiinia, sitruunaa, vesimeloni. Oot sä mitä ikin nähnyt vesimelonin makusta normijätskiä, eikä mehujätä? No ei, mutta se voi olla vähän muuta. Nää kaikki on jotenkin sellaisia makeita.
No, taikina, toppeen, maapähkinä. Niin, mutta nämä on niitä suosituimpia, että en mä tiedä, varmaan Jenkeissä on. Ja mansikka. Enemmän. Niin, no mä luulen, että yksi olisi ollut mansikkajuustokakku, mutta se olikin taas joku salted caramel juttu. Okei, katsotaanpas mitä täältä tuli. Tää on ihan hyvä. Joo, nam. Tää jälkimaku näistä palasista on myös tosi hyvä. Joo, tää on hyvä makuinen. Maistuu vähän niiltä Lidlin lehmä toffee karkeet mun mielestä. Mä annan tälle 4. Tää oli aika hyvä, mutta ei mitenkään vallottunut sydäntä, että mä annan tälle 3. Joo. Eli tässä on siis salted caramel jätkiä ja palasia salted caramel patukasta. No niin, ja nyt koska me ollaan syöty niin paljon jäätelöitä, niin me syödään tämmöstä vähän kevyempää varianttia, jossa ei pitäisi olla yhtä paljon kaloreita kuin noissa muissa. Tää taitaa olla jäädykettä jäätelön sijasta. Ihan sika jännä koostumus. Osaatko sanoa, mitä nämä pallerot täällä on? En osaa sanoa, mutta mä en tykkää niistä palleroista. En ole hyvän makuisia. No, anna pisteet takaa, niin mä kerron sit, mikä tää on. 2. Okei. Tää on siis tällaista vähäkalorista Ben & Jerry'sia. Sen takia tää on tämmöstä kuohkeempaa ja kevyempää. Ja siis tää itse purkki painaa huomattavasti vähemmän kuin noi muut. Et tässä on 114 kaloria per 100 millilitraa. Ja tässä on 465 millilitraa tässä yhdessä paketissa. Tässä on taas tätä samaa ruskea sokeri voi jätkiä. Ja sitten popcornin palasia, joiden päälle on laitettu suklaata. Okei, mä säästin ainakin toivottavasti parhaan viimeiseksi, koska mä toivon sormet ristissä, että tää on parempaa kuin toi cookie dough ja peanut butter jatski, koska silloin mä voisin ostaa tätä mieluummin jatkossa kuin niitä. Voimakas maku. Siis tässä on keksin palasia, ne on mun mielestä hyviä. Sitten tässä on ilmeisesti jotain tämmöstä toffee tai kinoski juttuu. Tää on kyllä aika jotenkin kevyen makune. Mä en mitenkään, mä en tästä taas innostunut yhtään. Tää on niinku ihan mitään sanomattoman makuna. Niin, no anna sitten 1. Et mä voin 1 antaa nyt mielekään. Kaikki nämä on kuitenkin niinku paremman makusta kuin moni perusjäätelö. Mutta ei tää niinku innostunut yhtään. 2. Okei. Huomasit sä, että maistuu jotenkin vähän oudolta? En. Tää on siis vegaanista jäätelöä. Eli tässä ei ole mitään maitoa. Mutta ei tässä edes maapähkinä maistunut. Niin, ja sitten mä sanoin, että nää, mitä mä luulin, että oli toffeita, oli maapähkinää. Mutta ei tässä maistunut maapähkinä. Tää oli mielestä lautta. Mun mielestä maistuu aika paljon. Ota tosta toi pala, niin se maistuu kyllä maapähkinältä. Älä ota niin paljon jätskiä siihen ympärille, vaan sitä. Okei, on siinä maapähkinän makua jo niin, kyllä. Mun mielestä tästä maistuu ihan sairaan paljon läpi joku riisi tai soija tai joku tämmönen. Että kyllä mä maistoin heti, että tää ei oo niinku maitopohjasta. Joo. Hei niin, pisteet tälle. Mä antaisin tälle 3. Okei, pisteet on laskettu ja mulla on tulokset tässä mun kädessä. Ollaanko me valmiita? Yes. Sähän et nähnyt näitä onneksi etukäteen. En ollenkaan auttanut laskea yhtään niitä pisteitä. Hei, älä paljasta, kyllä mä itsekin osasin laskea nää. Eli tämän päivän voittaja oli ennakkosuosikkimme jälleen kerran, eli peanut butter! Yeah! Se sai täydet 10 pistettä. Sitten toisiksi paras maku oli cookie dough. Kolmannelle sijalle tuli Netflix and Chilled, josta mä olen aika yllättynyt, koska mä en ollut aikaisemmin edes kuullut tämmöisestä makusta. Joo, täysin uusi maku. Et se oli oikeasti tosi hyvä. Ja sitten neljännelle sijalle tuli Salted Caramel Brownie sekä Fairway to Heaven jätski. Olisi mielenkiintoista kuulla, jos te olette maistanut jotain näistä jätkeistä, mikä teidän mielipide oli, ja jos joku meidän suosikki oli teidän inhokki tai päinvastoin. Onko sulla mitään lisättävää, Pete? Syöttiin liikaa jäätelöä kerralla, että liian paljon makuja, että ihan ähku olo. Sä otit joka kerta tyyliin näin ison lusikallisen lisää. Niin kun piti maistella, että sain sitä mousta kiinni, mutta sinänsä tässä oli muutamia tosi herkkuja, joita niin kuin tuu varmasti ostaa jatkossakin. Okei, haluatko mukaan jonkun näistä? Sä voit saada mukaan. Joo, mä otan tuon maapähkinä. Kaikki missä maapähkinä, mä otan ne mukaan. Kiitos tosi paljon, että sä katsoit tämän videon. Jos sä haluat jatkoa tälle sarjalle, muista jättää peukku ja kommentti alas. Ja mä toivon, että me nähdään taas seuraavan videon parissa. Siihen asti, moikka! Hieno heitto!